nyt vuorossa kebab-kisa ja nyt on rumpukilpailu, kumpi vetää kovemman rumpusoolon. Ja voittaja mitataan yleisön kannustuksen perusteella desibelimittarilla. Ja koska Urkilla on niin kovat jatsit tässä tulossa noin, niin Urkki on varmuuden vuoksi laittanut kypärän päähän, ettei tule vaurioita. Saatat jopa voittaa tämän kilpailun. Tässä on mahdollisuus siihen. Mä en ymmärrä, että miten tommosella saamarin futurisella jatsikuviolla, rumpukapuloinnilla, niin saa mukaan kebab. Yleisö oli aivan väärässä. Täytyy sanoa, että kyllä toi basso ja skeba soittaminen, se on vähän helpompaa. On joo, ei meistä rumpaleita tuu kyllä. Kuules Pede, niin nyt me olemme vähän tämmöisessä tien risteyksessä tai niinku puolimatkan crowissa, eli lähtee olemaan nuo osat maalattu ja nämä renkaat vanteilla ja miten on otetaanko tämmönen puolen tunnin sessio vielä ja pistetään keula ja takasvingi ja saadaan kuule rullaavaksi, niin okei, viimeisen päälle, niin vois vähän zoomailla, On kyllä aika houkutteleva ajatus. Ei sitä voi jättää toiseen päivään. Se on tartuttava toimeen nyt. Voi fiilistellä koko seuraavan illan ja yön. Ottaa kuvia ja silleen kato. Kasausvaihe on lähdössä pikkuhiljaa käyntiin. Keula siinä on jo. Ja pistetään osaa kiinni pikkuhiljaa, mutta sitä ennen niin toi takalaikka on liian halkasijalla. Sano sä. Halkasijalta on sentin liian iso. Tuli jo. Anteeksi, 2 senttiä. Joo. Ne on siinä. Joo. Seuraavaksi haarukka kiinni. Tää on muuten tuo aika kivasti. Ja se käy hyvin tuohon punaiseen rekvaloon, joka on tossa kohtaa. Mutta meillä on sellainen nyt pieni epätäydellisyys tässä savakessa, että yksi tämmönen vetopakan kumi puuttuu, mutta kukaan ei ole lähettänyt meille sitä. Koska me ajatellaan kuitenkin kokonaisuutta, niin me jätettiin se puuttuva tähän venttiilin kohdalle, niin sit se tasapainottaa tätä näin. Täytyy vaan toivoa, ettei nää 30-40 ehkä hevosvoimaa revi tätä riekaleeksi tätä koko vannetta. Kyllä. Mikäs nopeusluokka tässä on? Meneekö se yli 250? Käykö tähän savakelle? Riittääkö? Suola-aavikko nopeuksiin, käykö tää? Onko tää just suunniteltu suola-aavikolla? Se selviää vaan kokeilemaan. Tiedätkö mikä meidän suola-aavikko on? Joo. Ajetaan mäkkäriin. Sitten otetaan suolaa ranskalaisiin. Oliko kuivempaa juttua? Pystyykö olemaan kuivempia juttuja? En keksi kyllä ihan. Sä oot meidän kuivuusmestari. Jotenkin tasapainotamme renkaat, koska tämä on lähes kisapeli. Ja näyttäisi siltä, että 20 grammaa menee eteen painoa. Takavonne onkin aika balanssissa. Varmaan johtuu tuosta puuttuvasta kumista. Se itse asiassa niin se on kaikkein kevein kohta tässä näin venttiilin kohdalla. Tässä vetää ilmasta pakkaa. Niin. No eikä me tyydytä tuohon 5 gramman painoon tässä nyt kuitenkin.
miltä se Spede lähtee kuule näyttää? Kyllä sanoisin, että on ihan tyytyväinen. Kyllä, kyllä. Se on vähän niinku talossa harjakaista, kun saadaan vesikatto päälle, niin se on tässä prätkärakentamisessa vähän sama homma, kun saadaan renkaat tuohon noin ja lähtee homma hahmottumaan, niin se on, meillä on vähän kuin harjakaista. Joo, mieli melkein juhlistaa. Harjakaisissa on yleensä juoa viinaa. Saako pappapitsistä viinaa? Tiskialta vaan saa, mutta ei aivan varaa. Joo, ei hassumpi. Siellä on, kato, detaljia on jo joo. Onko vaikkua korvassa? Kato paljon tuli. Ei saamari, pesisit joskus. Kato, oi. Onpa hyvä. Aika kiva. Jälkeen niin tässä on ennen. Joo. Before ja after. Ski. Ainu pumpulipuikka. Onko tää ainut sponsori? Ei ole sekään sponsori. Nike on joutunut ostamaan tai varastamaan firmalta. Sitten olisi Nissini jäljellä. Nissan. Joo, hyvin se, ei se valu aina mennä vaan. No, on hankalampi, kun tää on tämmönen pyöreä reunanen tää. Joo. Nice. Eiköhän veetä Motti paikalle. Voimamies Urkki. Varo välilevy. Väliliha. Tää on kuin jouluna. Miltä nää? Oikein kivalta. Kuulostaa. Pultti entisöinti. Voi hyvä tulee. Tosiaan niin toi noi levyt on vähän pienemmät kuin mitä tuossa keulassa alun perin, niin teemme tämmösen turvallisuusratkaisun, mutta otamme pari milliä tuota kulutuspintaa tuolta ulkopuolelta, ulkokehältä pois, niin sitten ei pääse palat koskettaa toisiaan, kun menee ohi levy. Homma lähtee pikkuhiljaa noin niinku rakentuu, että lähtee olemaan niinku nousu kiidossa tää homma. Tää on vähän juhlan paikka, pitää vähän jorata tästä näin. Nämä piiloon. Päällysosa tulee
kiiltävällä ja täältä vetää semmosella matalla. Sama täällä näin kiiltävä ja sitten tänne näin matta. Katsotaan onnistuuko. Näin, siinä sitten nyt tulisi uutta hienoa kiiltävää maalipintaa. Pari pientä roskaa tuli, mutta ne ei meitä haittaa. Peräkin kiiltelee niin mukavasti, että... Maalauksesta ei ole, oli niinkin helkätinmoista säpinää taas ja ruisku ei toiminut, niin maalauksesta ei otettu yhtään kuvaa, mutta teipinvedosta otetaan. Ruumiin avaus. Vetoketju. Nyt on spede tarkkana taas kyllä. Nyt oikeesti saatiin jo jonkinmoinen kiilto tohon hommaan. Että... Nyt tää on hiottu mataks vaan, mutta siihen tulee vielä mattamaali. Ja raja kulkee tossa noin. Tohon pistetään teippi. Jotain osviittaa saa jo tästä. Pistetään jytyketjut siihen. Jytyt, mutta kevyet 520 racing ketjut. Onko nää racing? On. Cafe racing. Joo. Mukava kun on vaihe vapaalla, niin helppo laittaa. On kyllä hienon väristä. Tää meidän pyörä on hieno. Nyt tarkkana. Onnistuuko? Onnistuuko kerralla? Kerralla purkkiin taas. Onko sulla muuten silikoonia sormissa? Että jääkö tosta jälkeen noin? Ei linjassa sieltä takaa. Vähän alemmas. On lähellä. Se on vähän killissä. Imee alapäästä. Kuulostaa hyvältä. Uhu! Nyt kahtelemme muttereita siihen. Pultteja, mitä nää? Smirkeleitä. Olikaan ne on. Laita silleen, että kaikki tulee saman verran ulos. Jaa, se on oikein. Olisikohan tossa? Oi, kyllä kiitää kuin uusi. Uusi vuodelta 86. 86 oli muuten hyvä vuosikerta. Oliko? Missä asiassa? Ei tuu heti mieleen, mutta luultavasti niin 86... Kustomeessa, joo, mutta 86 niin oli musiikin saralla, niin ootapas nyt mä oon ollut silloin joo ton ikäinen. 63. Joo, mun mielestä mä olin valtiopäivät oli Neuvostoliitossa silloin. Joo. Ja helvetin hyvää silliä oli ja sitten votkaa. Sitähän aina on. Joo, sinappisilliä oli. Silliä kullekin, mutta ei ollut viskiä tutuilla. Ei, juuri näin. Oliko pennuille jaffaa varsinkaan? Oli ja sitten toi Esto Kolas. Ahaa, sitäkin se on. Joo ja sitten oli toi, Kekkonenhan ajoi silloin niin Venäjälle näin. Niin, siellä oli mulla yksi venäläinen, siis neuvostoliittolainen tuttu, niin arvaa mitä se huuti heti kun mä saavuin sen kongressikeskuksen pihaan. Mitä? Mä menin Suzukilla silloin. Tää oli niinku ihan uusi silloin, niin arvaa mitä huusi. No. Se huusi sieltä kaukaa, että muista Hana. En ymmärtänyt. Mitähän sä kylvit? Nyt ymmärsin.